Gigi Galli. Uimaali ajolinja jo erikoiskokeella 4 ja nyt sitten erikoiskokeella 5 italialainen. Siitä lähtee vähän leveäksi. Ai, nyt on supaasti. Gigi Galli. Giovanni Bernoncini, kartanlukija. Raju ulossa jo. Nyt tarvitaan nopeasti apua paikalle. Lääkintähenkilöstö totta kai on paikalla nopeasti. Ja kartanlukija ja kuljettaja saadaan autosta ulos. Gigi Galli kuljetetaan sairaalaan tarkastuksiin. Kartanlukija Bernoncini ei loukkaantunut, mutta Gigi Galli, hänen lantionsa hän on loukannut lantiotaan ilmeisesti lonkkaansa ja hänet tullaan leikkaamaan vielä lauantaina vastaisena yönä, tiedottaa talli.